Lähestymme yhtä punapurjeen klaanin alusta! Miehet asemiin! Hienoa! Saimme houkuteltua yhden erilleen laivastosta! Vallatkaa viholeslaiva, kun sen masto on kaatunut! Meidän on selvitettävä muun klaanin partioreitit! Suunnittelulla me pystymme yllättämään heidät pienissä ryhmissä! Thank you.
laivat! Operaatio Käänteinen petos! Tavoitteemme on siis pelastaa Penelope. Penelope on oikukas, joten Luffy on epäilemättä lukinut hänet johonkin varmaan loukkoon. Ne ovat yksi, Kalliolinna, ja kaksi, Pääkallon putka. Ryhmämme on liian pieni kahteen samanaikaiseen hyökkäykseen, joten meidän on käytettävä hämäystä. Ensin me purjehditaan satamaan ampumaan Pääkalloa. Meillä on yllätys ja päivitetyt tykit, joten eiköhän me selvitä. Mutta koska Penelope saattaa olla aluksessa, me emme voi upottaa sitä. Kun mastot kaatuvat, Sly hyppää vihollisalukseen ja antautuu saman tien. Se on tarpeen kahdestakin syystä. Ensinnäkin, laiva on täynnä merirosvoja, aivan liian täynnä taisteltavaksi. Toiseksi, se on paras tapa päästä Luffyn puheille. Hän on niin ylimielinen, että jos hänet saa suuttumaan, hän paljastaa Penelopen piilopaikan. Ymmärsitkö, Sly? Ärsytä tyyppi järjiltään. Se on ainoa mahdollisuutemme pelastaa Penelope, kun hän puhuu. Toteutamme suunnitelman A- tai B-tilanteen mukaan. Luffy on älykäs mies, ja meidän on voitettava hänet omassa pelissään.